Jokaisen meidän tekemisestä jäi jälki muille ihmisille. Managing partner Ilkka Liljeruus. Uralla on vääjäämättä hetkiä, jotka tuntuvat pelottavilta, ennen kuin tiedät, mihin ne johtavat. Kuvittele hetki, jolloin kaikki näyttää epävarmalta. Et tiedä, mitä seuraavaksi tapahtuu, mutta sinun täytyy silti ottaa askel eteenpäin. Se voi olla hetki, joka tuntuu pelottavalta, ja juuri siinä syntyy jotain, mitä jälkikäteen kutsut rohkeudeksi. Ilkka, DLA Piper Suomessa tänä vuonna 10 vuotta. Kun katsot taaksepäin, mikä hetki on ollut sulle kaikkein rohkein ja merkityksellisin? No, vaikea kysymys heti alkuun. On tosi vaikea sanoa, että onko ollut yhtä hetkeä, mutta ehkä se varmaan ollut sitten se, kun lähdettiin tätä ihan heti alkuun tekemään. Silloin vähän reilu 10 vuotta sitten ja se, että uskalsi hypätä, ehkä vähän tuntemattomaa. Se oli epävarmaa, ei tiennyt mitä se tuo tullessaan. Ei tiennyt onnistutaanko. Ehkä aina vähän ajattelee, vaikka ei pitäisi, että miten niin kuin muut ajattelee tilanteesta. Vaikka sille ei pitäisi olla mitään merkitystä ja kaikkihan sanoo, että sille ei ole merkitystä, mutta kyllä sillä varmaan aina on vähän merkitystä. Ainakin jokaisen oman pään sisällä. Mutta kyllä se varmasti oli se, kun me lähdettiin tätä tekemään ja uskallettiin lähteä ja uskallettiin yrittää. Onko 10 vuotta ollut niin kuin lyhyt vai pitkä aika? No eteenpäin katsottuna se on aina pitkä aika ja taaksepäin katsottuna lyhyt aika. Totta. Mutta kyllähän siihen paljon mahtuu ja erilaisia vaiheita 10 vuoteen jo. Ja ne vaiheita riippuu aika usein niin kuin ihmisistä, että ketä on ollut mukana, ketä oli silloin mukana, ketä on tullut mukana, ketkä on ehkä jo lähtenyt. Ja sitten tietenkin tämmöistä asiana hommaa katsoa ihan niin kuin omaa toimintaansa ihan toimeksiantojen kautta, että mitä toimeksiantoja on milloinkin hoitanut. Totta. Ja sitten taas katsoa ympärilleen, että mitä talossa on tapahtunut ja minkälaista muutosta. Niin on se pitkä aika tietty. No sun ura on ollut muutakin kuin 10 vuotta DLA Piperilla. Mikä on ollut semmoinen valinta sun uralla, joka on vaikuttanut kaikkein ehkä odottamattomimmin siihen, kuka olet tänään ihmisenä? Varmaan niin kuin uralla se ehkä isoin valinta oli se, että mä päätin lähteä Lontoossa tekemään LLM. Silloin kun mä olin 2 vuotta ollut asianajotoimistossa Suomessa töissä. Et kyllä se varmaan se niin kuin määritteli, että tietenkin mä silloin ajattelin sitä ehkä sillä tavalla, että mä pääsen kokemaan jotain, asumaan vuoden Lontoossa. Uskoin, että pärjään siinä koulussa sen verran, että saan sieltä jonkun paperinkin mukaan, että on jotain konkreettista sillä tavalla ammatillisesti hyötyy, mutta ehkä elämänkokemuksena. Ja se käytännössä se johti siihen, että mun silloinen toimisto lähetti mut sitten secondmentille suoraan Lontooseen Canary Wharfiin isoon toimistoon. Ja mä olin vielä suhteellisen nuori kaveri silloin. Ja sitten jos siellä nyt jollain tavalla niin kuin, kuivin jaloin niin kuin pärjäs, niin siinä tietyllä tavalla tuli semmoinen ehkä usko omiin kykyihin niin kuin vahvistui ja sillä tavalla, että kyllä tämä tästä, että no muut on käynyt Oxfordia, Cambridgea ja ne on oikeasti tosi brightteja ja puhuu vielä englantia äidinkielenä. Ja mä en niin kuin luule itsestäni liikoja missään tapauksessa, mutta sillä tavalla, että usko, että mähän pärjään tässä jollain tavalla, että täytän sen tonttini, mihin mut on tänne palkattu. Ja se oli aika magea fiilis. Sitä on vaikea ottaa pois semmoista niin kuin kokemusta tai jotain, mitä sä oot niin kuin oppinut. Et se oli ehkä se iso niin kuin merkittävä ja määrittävä tekijä. Sitten varmaan se kysymys, että miten se on mun ihmisenä vaikuttanut, niin se on vaikeampi arvioida. Että varmaan sitten siviilipuolella on paljon, niin uran ulkopuolella paljon asioita, mitkä on muu vaikuttanut ihmisenä enemmän. No miltä se sitten tuntui sieltä niin kuin aikanaan lähteminen? Tavallaan koitko siinä sen jälkeen, että se oli jotenkin, tai jälkikäteen ajateltuna, oliko helpompi nähdä ehkä se, miten se oli vaikuttanut, kun se aika Lontoossa? No mä olin tietenkin hyvin nuori silloin vielä. Että nyt kun
Silloin mä olin varmaan omasta mielestäni vanha ja kokenut, varttunut ja kokenut, mutta aidosti mä olin nuori, siitä on 20 vuotta aikaa, niin en mä, tiedätkö, osaa tuohon vastaa suoraan. Toi on tosi vaikea kysymys. Ja vaikea, niin ehkä mä en ole koskaan reflektoinut sitä kautta. Mutta musta oli kiva tulla takaisin silloin myös siihen samaan toimistoon, mistä mä lähdin. Ja mä tunsin ihmistä ja muuhun luotettiin. Ja sitten siellä varmasti jotkut saattoi katsoa, että on niin innokas kaveri ei jaksaa yrittää, niin antoi sitten paljon luottoa ja sitten paljon semmoista coachausta. Ja varmaan se jokunen virhekin tuli tehtyä. Se kai kuuluu. Hyvä niin. Elämään, näin. Näin se on. No jutellaan rohkeudesta, epävarmuudesta ja menestyksestä. Nehän kaikki vääjäämättä kuuluu vähän niin kuin lajiin kuin lajiin. Milloin sä oot kokenut suurimman epävarmuuden ja miten selvisit siitä? Varmaan me kaikki ollaan epävarmuutta koettu niin kuin useinkin matkan varrella erilaisissa tilanteissa. Ja mä en osaa sanoa, mikä on suurin, mutta ihan avoimesti, että kyllä se oli myös, kun lähdetään DLA-piperia tekemään. Niin kyllä ei ollut mitään tietoa siitä, miten tämä tulee menee. Mä tulin toisesta toimistosta osakkaaksi ja sitten piti olla usko siihen, että pystyy ja löytää bisnestä ja täyttää paikkansa ja saa markkinalta luottamusta ja eihän sitä voi tietää etukäteen. Olkoonkin, että mun mielestä mulla oli ihan kohtuuhyvät räkki, että mulla oli ollut paljon semmoisia onnistumisia ja mä olin onnistunut siinä. Niin mä en sinänsä itseäni epäily, mutta sitten kun on pari viikkoa vähän hiljasta, vaikka kuinka yrittää, niin kyllä siinä rupeaa itseensä epäilemään. Ja se on kai luonnollista. Mutta se oli sillä tavalla myös positiivista, että siinä tuli paljon semmoista pientä onnistumista. Ja sitten se pikkuhiljaa ehkä kasvoi ja kertautui ja sitten tuli jotain isompiakin onnistumisia. Että kai se tietynlainen nöyryys siinä sitten kuitenkin oli se, ja on ollut se, että pitää ymmärtää, että mitä on ja mitä ei ole, mutta sitten olla luottavainen siitä, että mitä sä edustat. Että se on niinku hyvä ja sulla on jotain tarjottavaa ja annettavaa. Sitten kun se paikka on tehdä, niin sitten täytyy hoitaa. Voi olla, joku saattaa ajatella, että on ollut iso riski, minkä sä oot ottanut. Ehkä itsekin ajattelet niin aikanaan, kun oot tolle tielle lähtenyt. Miten ylipäänsä sä päätät, mitkä riskit kannattaa ottaa ja mitkä kannattaa jättää ottamatta sekä työssä että niin kuin muussa elämässä? No korjataan sen verran, eihän tuossa mitään riskiä ei aidosti ole. Siis me juristit haatellaan puhutaan riskeistä, meidät koulutetaan arvioimaan riskejä. Mutta jos miettii mitä tahansa liiketoimintaa ihan avoimesti, niin kyllähän tässä bisneksessä on aika vähän riskejä itse bisneksenä. Tämä ei sido ihan hirveitä pääomia ja tästä pääsee pois. Ja mun vaimo silloin aikoina, kun mä lähdin, mun vaimo kysyi multa, että mitä sulla on hävittävää. Sitten mä sanoin, että no ehkä vähän rahaa, mutta sekin oikeasti aika vähän. Niin kuin isossa kuvassa, jos saattelee koko uran varrelta, että miten niin kuin ihminen, normaali työuran tekemä ihminen, että jos sä nyt sit puhut niin kuin että ei tuommoista oikein, ei siinä musta mitään niin kuin riskiä sinänsä ollut. Että se on ehkä enemmän oman pään sisällä ja se menee tämmöiseen, mitä juristit mun mielestä ajattelee. Varmaan moni muukin puhutaan tämmöistä niin prestiisistä tai muusta, että missä sun pitää olla, mitä sä edustat ja mitä sä niin kuin ehkä oman pään sisällä ajattelet, että sä oot ja mitä sä haluat, että muut ajattelee susta. Että toi on ehkä se kysymys mun mielestä ennemmin siinä, että oliko riskiä vai eikö ollut riskiä. Versus sitten kun aina vaakakupissa painaa se, että mikä voi olla se reward, että missä sä voit onnistua ja paljonko pystyy ehkä itsensä toteuttaa. Ja uskot sä, että sä pystyt ja haluat myös tehdä sen duunin, mitä se vaatii. Ja siinä ehkä tullaan sitten siihen kysymykseen siinä, että tiedätkö sä, mihin sä oot ryhtymässä. Tai onko sulle, tai ei ikinä täysin tiedä, mutta onko sulla joku niinku realistinen kuva siitä, mitä joku ottaa, jotta jotain voi saada. Ja siinä ehkä mennään sitten tähän varsinaiseen kysymykseen, että jos nyt jotain riskejä, mitä ne ikinä onkaan, yleensä ne on hyvin pieniä, jos se voi riskiksi edes kuvata, niin kai sitä usein pitäisi ajatella, että mitä on hävittävää. Ja mitä se ihan aidosti se hävittävää on. Ja sitten ajatella sitä, että no mihin tämä voi viedä. Ja sitäkään ei aina tiedä. Mutta jos aina vaan miettii, mitä on hävittävää ja listaa ne, niin kyllä se on hirveän vaikea tehdä mitään päätöstä. Se on ihan totta. Mä jotenkin mietin, että
Ajatteletko enemmän niin kuin faktapohjaisesti vai onko se tosi intuitiivista se ajattelu silloin, kun sä mietit sitä potentiaalista, ehkä nimenomaan mahdollisuutta myös nyt, eikä vaan sitä, mitä mulla on hävittävää, vaan mitä mahdollisuuksia mulla olisi? No kai sen mahdollisuuden pitää olla enemmän niin kuin, vähän niin kuin fiilispohjasta. Sun pitää uskoa johonkin. Sehän ei voi olla kai faktapohjasta. Et mä en tarkoita, että pitää olla täysin niin kuin reckless ja tehdä niin kuin typeriä päätöksiä funtsimatta. Mutta kyllähän johonkin pitää uskoa. Ja jos ei usko, niin sitten on kyllä aika vaikea mitä saavuttaa tai saada aikaiseksi. No rohkeudesta sä mainitsit, että ensinnäkin, että se oli vaikea kysymys, mutta jos mietitään ihan niin kuin rohkeutta semmoisena tunteena tai sanana tai ylipäänsä teemana, niin mitä sä et tiennyt rohkeudesta ennen kuin jouduit todella olemaan rohkea? Mietitään nyt sitä kautta, että missä asioissa sä oot ihan oikeasti joutunut tekemään rohkeita päätöksiä tai menee vähän kohti tuntematonta. Kyllä ne kuitenkin jotain rohkeutta aina vaatii, vaikkei ne olisi sellaisia, tiedätkö, mitään megaluokan, että mä oon nyt ollut superrohkea, mutta kyllähän totta kai noikin päätökset, mitä sä kerroit ja ne tapahtumat, niin on ne nyt jonkunlaisia niin kuin rohkeuden mittareita. No kai se jotenkin ajattelee sitä, onko se nyt sitten rohkeutta, mutta jotain niin kuin luottamusta siihen, että asiat järjestyy ihan hyvin. Niinpä. Ja luottamusta siihen, että itse omalla toiminnallaan pystyy vaikuttaa, eikä sitten välttämättä etsi kaikkia niitä mahdollisuuksia tai syitä siihen, miksi asiat ei onnistu, niin ympäristöstään, vaan yrittää myös katsoa sitä omaa toimintaansa ja miettiä, että mitä lisäarvoa, mitä itse tuo pöytään. Tämä ehkä vähän kliseistäkin jopa sanon niin, mutta kyllä se näissä meidän hommissa tai varmaan missä tahansa töissä kysymys on siitä, että kun sä tuut paikalle, niin millainen fiilis ihmisillä on, mitä sä ihan oikeasti toimitat, luokse sä jotain lisäarvoa tai vähennät vaikka muiden työtaakkaa sillä, että sä oot vetämässä sitä köyttä. Ja ehkä tämä nyt sitten rohkeuteen jotenkin liittyy sillä tavalla, että sä uskot siihen, että kun sä lähdet jotain tekemään, että sä voit onnistua siinä ja pärjätä. Että ehkä toi on vähän yksinkertaistetusti sanottu, mutta näin mä tätä jotenkin ajattelen isossa kuvassa. Että en mä tiedä, onko se pelkästään rohkeutta. Sitten joskushan voi olla niin, että ei ole paljon vaihtoehtoja. Että sehän on myös yksi semmoinen asia, että sä voit miettiä niin kuin 5 vaihtoehdosta huono, niin kuin vähiten huono. Ja miettiä, olisiko toisit se, mitä lähdetään tekemään. Joskushan elämässä täytyy tehdä sellaisiakin päätöksiä, koska tulee pöydälle semmoisia asioita, mistä ehkä mikään lopputulos ei ole miellyttävä tai semmoinen niin kuin tavoittelemisen arvoinen, niin kuin, jos saisi ihan vapaasti valita. Mutta sitten vaan pitää ratkaista asia. Tunnistatko tällaisen sanan kuin huijarisyndrooma? Oletko kokenut sellaista? Ja jos kyllä, niin mitä se on sulle opettanut? Tunnistan. Meillä oli toimistolla sellainen associate-päivä ja meillä oli eräs henkilö puhumassa tästä teemasta. Kiinnostavaa. Tämä lähti ihan meiltä niin kuin meidän nuoremmista juristeista ja he esittivät, että tämän henkilön voisi kutsua puhumaan tästä ja käytiin sitä keskustelua vähän talon sisällä sit siinä, mitä tämä tarkoittaa ja muuta. Mä en itse osallistunut tähän päivään tai tähän teemaan, että se ei ollut se ei ollut mulle tarkoitettu eikä ollut lupa mennä paikallekaan, enkä sinne tunkenut, mutta tiedätkö, mä en ole koskaan kokenut huijarisyndroomaa. Mä oon kyllä monta kertaa miettinyt, että miten mä oon päättynyt johonkin pisteeseen tai mitä mä täällä teen. Mulla on joskus ollut semmoinen hetki tai parikin kertaa, kun ollut isossa maailmassa, korkeassa talossa, neuvotteluhuoneessa. Ja sitten olen itse ollut siellä ylhäällä ja katsonut ikkunasta ulos ja miettinyt, että mitenköhän mä tähän päädyin. Mulla kävi tämmöinen kerran New Yorkissa isossa pankissa. Mä olin silloin in-house-juristina ja me oltiin siellä jotain kuvioita miettimässä. Ja silloin mä ajattelin, että vau, että tää on aika hienoa. Olkoonkin, että mun niin rooli ja mun kontribuutio siihen juttu oli hyvin pieni ja kyllä mä senkin ymmärsin. Mutta silti, että mä olin siinä. Se oli jännä tilanne. Mutta ei se huijarisyndrooma, että ei mulla semmoista kyllä ollut. Eikä toi ole sitä, ei toi ole sitä. Ei toi ole sitä. Mä ehkä on ollut joku semmoinen reality check hetki, mihin sä oot vaan pysähtynyt, että ei vitsi, että mihin mä oon päätynyt.
Että missä ympäristössä mä niinku oon, että vau. Siis semmoinen. Tämä tuli ehkä semmoinen, että kun mä oon joskus katsonut elokuvissa, että joku on tällaisessa paikassa. Niin sä olit nyt siitä. Se tyyppi siinä. Niin, ja mä en tarkoita sitä, että mä oon se elokuvan niinku stara tai mitään muuta. Että mulla ei ole mitään niinku isoa roolia siinä. Mutta lähinnä vaan se, että sä oot siinä tilassa. Että jokuhan täällä käy ja nyt mä oon näköjään se yksi, joka täällä käy. Niin. Siis semmoinen niin kuin epätodellisuuden tunteen kohtaaminen, että se on totta, että sä oot siinä. Ja silloinhan se ei ole huijarisyndroomaa, koska sehän on sitä, että sä epäilisit omia kykyjäsi ja sulla olisi jatkuvasti semmoinen olo, että sä menestyt, sit sä vähän mietit, että mitä eikä mä nyt. Niin. Eikä toskaan hetkessä ollut semmoista mitenkään, että on menestynyt, vaan ehkä lähinnä vaan se, että elämä on kuljettanut siihen. Semmoisia hetkiä tullut kyllä, useampiakin, mutta toi nyt tuli mieleen minkä mä äsken mainitsin, että se oli vielä hieno kesäaamu, kello oli tosi aikaisin ja muuten vielä herätty tosi aikaisin, kun oltiin lennetty sinne. Niin se oli jännä vaan fiiliksenä. Siinä kun joi kahvia semmoisesta, se oli vaikka styroksin muki vielä, mikä silloin oli. Mitä enää ei ole, mutta silloin oli. Niin. Joo. Ja tostakin se selkeästi, että se on jäänyt se fiilis mieleen. No, fiilis on aika tärkeä elämässä. No se on. Monissa asioissa. Ja usein se varmaan, että on siinä hetkessä ja pystyy siinä niin kuin nauttimaan niistä tilanteista ja elää sitä hetkeä. Eikä pelkästään niin kuin tavoittele jotain, juokse jonkun asian perässä. Niinpä. Tämäpä se. Fiiliksestä puheen ollen puhutaan pelosta. Joo. Onko se ollut uran aikana hetkiä, jossa sä oot oikeasti joutunut kohtaan sun niin kuin henkilökohtaisia pelkoja? Tiedätkö sä, mä mietin itse asiassa etukäteen. Ja niitä ihan varmaan ollut, mutta mä en oikein keksi. Mua ei hirveästi ikinä pelottanut mikään. Ihan, mulla on ihan varmasti on tietty juttu, mitä mä pelkään, mutta mua ei hirveästi ole siltä vaan niin kuin huimannut kautta pelottanut. Mä joskus miettinyt, että kertoo se siitä, että mä oon itse niin kuin urpo, että mä en ymmärrä sitä. Vai onko naivi tai jotain muuta, mutta sitten taas toisaalta mä oon jotenkin uskonut, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, aina siihen, että kaikki kääntyy ihan hyviäkin, että kyllä mä pärjään. Ja ehkä mä oon joskus saattanut luulla myös jotain liikaa omista kyvyistäni, varsinkin nuorempana. Mutta silti ehkä ainakin itse koen, että mä oon ollut suhteellisen realisti myös niistä. Ja ymmärtänyt, missä on heikoilla. Tai mitkä on niin kuin mun heikkoudet jossain asiassa ja ehkä senkin tunnistaminen on ollut aika hyvä, niin ei tule hirveästi yllätyksiä. Eli ei tarvitse, niin niitä tilanteita ei ole tarvinnut pelätä sinänsä. Hyvä pointti. Mä tartun tohon. Että sä oot tunnistanut jotain sun ehkä heikkouksia, epävarmuuksia ja sit kun sä tiedät ne, niin sua ei pelota, että mitä jos ne tuleekin jossain esiin, kun sä tiedät ne. Siis tämä on itse asiassa tosi hieno itsetuntemuksen kannalta, tosi tärkeetä. Mä oon ehkä tämän tyyppisiä asioita aika nuorena miettinyt jo paljon. Että sellaisia, esimerkiksi mä tiedän, että mä oon aika nopea ihmisenä. Niin mulla on luontaista tehdä aika nopeasti päätöksiä. Niin silloin kun mä lähdin näihin töihin, näihin juristihommiin, niin mä tajusin sen silloin. Ja mulla saattoi muistaakseni mun isän kanssa vähän tästä juttelin joskus silloin. Tai isä antoi neuvoa, että kun lähdet hoitaa muiden asioita, niin muistaa, että ne hoidetaan sitten niin kuin hemmetin hyvin. Just sulla on vastuu niistä. Niin silloin joskus nuorena mä mietin myös sitä, että mä en voi niin kuin mennä niin nopeasti johtopäätöksiin, vaan mun pitäisi pystyä niin kuin ottaa rauhassa tilanteet ja vähän niin kuin tiedostaen pidätellä itteen. Että ei ikinä ongelma ollut mun mielestä, mutta ihan sen tiedostaminen. Juuri tämä. Silloin oli ehkä ensimmäisiä semmoisia asioita, mitä mä silloin hiffasin. Ja sitten sen jälkeen on tullut ehkä jotain muita myös. Että sen, että sä tajuat itse, missä sä oot niin kuin hyvä ja missä et ole ihan niin hyvä ja yrittää niin kuin sen kanssa pelata. Ja tietenkin ehkä vähän kehittää itsensä siellä, missä ei niin hyvä ole, mutta sitten myös miettiä sitä, että missä on oikeasti ihan kohtuullisen hyvä. Tai itse kokee, että on kohtuu hyvä. Kyllä. Ja mä oon joskus joltain oppinut yhdeltä itteeni muutaman vuoden varttuneemmalta erittäin menestyneeltä asianajajalta, niin hän joskus toistakymmentä vuotta sitten totesi, että sä olit oikeassa, että mä olin väärässä. Hän totesi sen muiden edessä. Se oli tietyllä tavalla, kun mä ajattelin, jos toi kundi pystyy tämän sanoa tässä muiden edessä, niin sillä on oikeasti tosi kova itseluottamus myös itteensä. Mutta
tietyllä tavalla sen ihmisen kanssa pääsi aika lähelle. Ei me kaukana silloinkaan oltu, mutta tietyllä tavalla, että tällaisten asioiden niin kuin esiin tuominen ja ymmärtäminen ja ehkä tässä juristihommassa, missä moni niin kuin itsekin nuorempana ja ehkä välillä vieläkin, niin sä haluat tietenkin olla oikeassa. Mutta ei aina voi olla koko ajan oikeassa. Tai ainakin hyvin harva pystyy. Niinpä. Niin tietoa sen myöntäminen, että milloin sä et ole oikeassa ja jos tekee virheen, niin sanoo se. Ei sen tarvitse koko maailmalle kailottaa, mutta sillä tavalla niin kuin, että pysyy joku luottamus ja asiat menee eteenpäin. Kyllä. Se on hieno taito. Menestys. No, mitä se sana niin kuin tarkoittaa sulle? Menestys. Oma menestys. Ei vaan muiden, ei ylipäänsä, vaan oma menestys. Että onko se muuttanut jotenkin sua? No kai menestys tarkoittaa jotenkin itse ajatellut sitä, että jos ajattelee niin kuin ihan henkilökohtaisesta perspektiivistä, niin menestys kai tarkoittaa sitä, että sä oot pärjännyt omissa kirjoissa hyvin siinä, missä sä oot halunnut olla hyvä. Totta, hyvä. Näin mä sitä niin kuin ajattelisin. Ja sehän ei tarkoita sitä, että sä oot muiden silmissä jotenkin menestynyt tai edes pärjännyt hyvin. Mutta varmasti näin niin kuin uramielessä, jos ajattelee, niin varmaan joku voi sanoa, että on menestynyt tietyllä tavalla. Mutta en mä itteen ikinä mitannut niin kuin sitä kautta. Totta kai se on niin kuin tärkeää, että se mitä on tehnyt, että siinä on jollain niin kuin on pärjännyt ja ehkä muiden silmissä ollut, saanut jonkun niin kuin, ehkä jonkun respektin siitä, että okei, tuo kundihan on ihan hyvä ja pärjää ja se on silti ihan asiallinen kaveri ja sen kanssa on kiva operoida. Ja mutta se, että miten toisit niinku vaikuttaa tai mittaako sä itse, että rakennat sen oman identiteetti sen varaan, niin musta se kuulostaa aika vaaralliselta. Eihän se voi olla vaikuttamatta. Siis semmoinen, mitä kukin meistä tekee töissään tai muuten. Että eihän se voi olla vaikuttamatta siihen, miten se ehkä minäkuva jollain tavalla muotoutuu, mutta mä oon itse miettinyt sitä, että mulla on aika paljon kavereita, ketä tekee hyvin erilaisia töitä. Ja jotenkin ajatellut sitä, että iso osa ei kiinnosta tipan tippaa tämä, mitä mä teen. Tällä ei ole mitään merkitystä heille tai heidän elämälleen tai muulle. Ja en mä niin kuin näistä asioista voi heidän kanssa tai halua keskustella, ellei joku nyt kysy jotain. Ettei siellä ketään kiinnosta. Ja en mä silloin voi oikein ajatella, että mä antaisin tämän niin kuin hirveästi itteeni muuttaa. Tai ainakaan, että mä rakentan sitä minäkuvaa liikaa tähän. Että kai se täytyisi olla kaikille niin kuin jalat jollakin maassa ja monta semmoista paljon eri kontaktipintoja, kosketuspintoja erilaisten ihmisten elämään, niin se auttaa jotenkin ymmärtämään sitä, kuinka merkityksellinen tai itse asiassa merkityksetön sä oikeasti oot tälle yhteiskunnalle niin kuin isossa kuvassa. Mä haluaisin sanoa, että se ei ole mua muuttanut, mutta ihan varmaanhan kaikki muuttaa ihmistä. Joo. Mutta mä en oikein osaa sanoa mitä. Niin. Ehkä ammatillisesti tietty semmoinen, mä en tiedä, onko se menestys vai onko se kokemus tai ikä, niin tietenkin vähän rauhoittunut ja tuonut perspektiiviä ja osaattaa ehkä tilanteet rauhallisemmin kuin joskus nuorempana. Tietää, että niistä varmasti selvitään. Ehkä ollut niistä tilanteissa ennenkin. Ehkä sen tyyppisiä asioita tulee enemmän. Joo. Mitä tämä kaikki on niin kuin henkilökohtaisesti vaatinut? Tarkoitan nyt uralla etenemistä. Millaisia valintoja, millaisia uhrauksia? Mikä se hintalappu on ollut tähän asti? Onhan siinä varmaan kaikilla hintalappussa ja elämässään kaikkeahan ei voi saada. Ei kaikkea ei voi kellään riittää aika. Mutta kyllä mä edelleen mä itse koen, että mä en ole niinku tehnyt ihan hirveästi uhrauksia. Vaan mä oon elänyt semmoista elämää, kun mä oon halunnut elää. Ja mä toivon tietysti, että mun lapset joskus ajattelee, että ne ei niinku ollut että mä en ole liikaa poissa heidän tutkalta. Ja ne on sen ikäisiä jo, että aika moni niistä sanonkin, että aina sä oot töissä. Mutta mä en
koe, että se olisi jotenkin toisella tavalla, vaikka mä olisin jossain toisessa hommassa, vaan se on ehkä se, että millainen mä oon ihmisenä. Että kun jotain tehdään, niin sit sitä tehdään ja sillä tietoa niin omistaudutaan. Ja varmasti on niin kuin jotain päiviä, että on tehty todella paljon töitä tai jotain ajanjaksoja ja viikkoja ja tehnyt semmoisia epämiellyttäviä päätöksiä, joutunut sanoa kotona, että mä en tänään voikaan lähteä vaimon kanssa syömään tai johonkin, koska nyt mun on pakko olla tuolla. Mutta mä oon kyllä pyrkinyt ne niin kuin minimoimaan, että sitten on niin kuin pidetty kiinni tällaisista asioista. Että silloin kun lapset oli pienempiä, niin kyllä mä pari kertaa viikossa ne vei ja pari kertaa viikossa hain päiväkodista. Ja mä oon kerran muistaakseni vaimolle soittanut iltapäivästä, että voit sä hakea tänään, että mä en pysty. Mutta se on ollut kerran. Että sit kaikesta musta on niin pidetty kiinni. Vaikkakin varmaan vaimo on tehnyt enemmän yhteisten asioiden eteen paljon enemmän kuin minä olen tehnyt. Mutta sitten niin taustalla kuitenkin syvät sellaiset arvot, halu niin kuin tietyllä tavalla sit pitäytyä niissä. No niin ja onhan sitä, kyllä sitä on tietenkin itse halunnut osallistua niin kuin lasten ja niin kuin muiden elämää. Ja ja kai tämä tietyllä tavalla on sitten semmoinen, mä jonkun kanssa joskus tästä juttelin, että mä ymmärrän, että on erilaisia parisuhteita, että on ihmisiä, joilla ei ole parisuhteita tai ei ole niin kuin omia lapsia tai muuta. Mutta kai se tietyllä tavalla on ollut sitten se ajatus sillä tavalla, että tällaisessa niin kuin parisuhteessa pystyy niin kuin olemaan myös oma itsensä. Ja tekee itselleen merkityksellisiä asioita. Ja mun vaimo aina sanoi, että eihän hän voi rupea sua rajoittaa. Että sä et ole onnellinen. Että ei se nyt tarkoita, että ei mulla mitään rajoja olisi. Että ihan varmaan on totta kai jo asioista pitää sopia. Mutta myös niin kuin ehkä periaatteena. Kyllä. Ja itse tietenkin toivon, että se on niin kuin toiminut, että hän näkee, että se on toiminut toiseen suuntaan samalla tavalla. Jutellaan kohta johtajuudesta, mutta on itse asiassa aika hyvä siihen jo vähän meitä vievä ja kuljettava aihe, palaute. Mikä on ollut vaikein palaute, jonka sä oot saanut ja miten se on muuttanut sua? Sehän on voinut tulla muualtakin kuin työpaikalta. Kyllä mun varmaan ihan työuralla varmaan se vaikein palaute oli ihan alkuun nuorena. Mä sain vähän itteni varttuneemmalta kollegalta palautteen. Mä olin tehnyt jonkun käännöksen. Ja se oli ihan susisurkea. Mä itäkin tiedän sen. Ja tiedätkö sä, kun se palaute tuli, siis kun se oli surkea. Ja siis kyllä mä silloin opin, että mä olin käyttänyt sen ihan liian vähän aikaa. Se vaan oli näin. Siis se, että mä tajusin, että jos sä kirjoitat 16 sivukäännöstä jostain, ei silloin ollut mitään tämmöisiä ohjelmia esimerkiksi kuin nykyään on. Jep. Eikä mun kielitaitokaan varmaan ollut riittävän hyvä. Ja sitten oli semmoista ammattisanastoa, mitä siinä piti käyttää. Niin kyllä mä silloin tajusin, että ei jumatsuki. Että kyllä pitää ottaa tosissaan nämä hommat ja varata se aika. Ja sit jos niin kuin se aika ei riitä, niin sano ajois. Tai sit vedä se niin kuin vähän pidempi päivä. Tee se duuni kunnolla. Mä olin hyvin nuori. Mä olin just aloittanut hommat silloin, kun tämä tapahtui. Mutta se oli kyllä semmoinen, että en mä sitä ikinä unohda. Niin. Mä tapasin tämän, hän ettei 5 vuotta varttuneempi kollega, mä tapasin hänet tässä pari vuotta sitten ja mä kerroin hänelle tästä. Tästä siinä oli muitakin paikalla. Ja en mä sitä unohda. Muistiko hän sen vielä? No, kyllä se sen muisti, mutta hän ei varmaan sitä muistanut siltä vaan niin negatiivisesti kuin minä. Joo. Minä, mutta hän oli tiukka tyyppi ja erittäin hyvä siinä hommassa ja opin häneltä paljon. Mutta Mikä siinä oli vaikeinta? No ihan vaan pettymys, tiedätkö sä, itteensä. Niin. Että mä oon oikeasti hoitanut tämän huonosti. Niin. Ja sitten näkee, että se niin kuin vielä kerrannaisvaikutus, että se, miten se kävi tähän niin kuin häneen, miten niin. vaikutti hänen workloadiin. Että hänellä se joutui tekemään. Ja mä tiesin, että hän oli muutenkin hirveän tiukkaa. Niin ei tommoista unohda. Että kyllä mä niin silloin päätin, että en mä kyllä tuollaisessa tilanteessa halua uudestaan olla. Niin. Että kyllä hommat pitää hoitaa kunnolla. Mitä sä oot joutunut opettelemaan pois, jotta oot voinut kasvaa? No varmastikin sen, että ihan joka asia ei pysty hoitaa itse. Joka asia sä et pysty niin kuin vahtimaan. Sun pitää pystyä luottaa ihmisiä sun ympärillä. Kaikkea sä et voi kontrolloida, vaikka mieli tekisi. Että ei se ole mahdollista.
Ei se ole mahdollista. Että ne on varmaan ollut semmoisia ihan konkreettisia asioita. Ja sitten ehkä joutunut samalla myös niin kuin valitsemaan ja päättää, että missä sun sit pitää olla tosi hereillä. Että sitä pyrkii koko ajan kehittää sitä. Johtamisesta. Johtaminen tietysti on niin kuin välillä yksinäistä puuhaa ja pitää ymmärtää myös siellä omat rajat ja raamit. Mikä on, taas puhutaan rohkeudesta, rohkein johtamispäätös, jonka sä oot tehnyt? Se on saattanut, mä luulen, että se on ollut jossain tilanteessa se, että mä en ole tehnyt mitään. Että tietyllä tavalla, jos tulee ympäristöstä painetta, että jotain asiaa pitäisi muuttaa tai pitäisi tehdä ja tässä roolissa luonnollisesti tulee paljon semmoista. Tässä on tietyllä vähän niin kuin tikun nokassa aina, jos jotain ei tapahdu, niin katset kääntyy johonkin suuntaan. Kun tehdään joku päätös, mistä joku ei tykkää, niin katset kääntyy tiettyyn paikkaan ja näin poispäin. Ja sitten joskus tai ei ole joskus, siis jos ei nyt päivittäin, niin viikoittain tulee kehitysehdotuksia tai ajatuksia, mitä pitäisi tehdä ja muuta. Ja joskus, jos itse ei ollut niin kuin varma siitä asiasta tai on kokenut, että tämä asia ei funtsitu tarpeeksi tai muuten, niin sitten ihan päättänyt, että nyt tätä asiaa ei liikuteta mihinkään suuntaan, että mietitään asiaa. Varsinkaan asioilla, millä ei oikeasti ollut kiire tai hengenhätä. Kyllä mä luulen, että ne on varmaan ollut ne, koska ne käy helppoja tietyllä tavalla, varsinkin jos sä oot itse vähän vähemmistössä sen asian näkemyksessä kanssa. Ennen kaikkea. Niin, mutta viime kädessä sä oot se ehkä sitten siinä tilanteessa, joka kantaa vastuun siitä kuitenkin, miten se hoidetaan ja mitä siitä seuraa. Ja kyllä siinä täytyy luottaa siihen kanssa, että jos se itse on varma siitä tai et koe, että tämä on oikea suunta tai et koet, että et tiedä siitä tarpeeksi, niin sitten ollaan niin kuin vähäkaan, sekin on päätös olla tekemättä mitään. Sen ei tarvitse olla niin kuin lopullinen päätös. Mutta mä luulen, että nämä on varmaan ollut ehkä näitä tilanteita, niin kuin, niitä tulee aika paljonkin. Kun sut valittiin managing partneriksi, millainen hetki se oli sun elämässä? Eihän se tietenkään yllätys kellekään varmaan siinä tilanteessa ole. Että se ei ole välttämättä niin kuin pressan vaalit, että hirveän määrä niin kuin tehdä vaalityötä ja muuta. Että sä niin kuin tietyllä tiedät joku polku, mikä ehkä johtaa siihen ja todennäköisesti jokainen tietää sen hyvissä ajoin. Ja mä olin silloin itse istunut meidän johtoryhmässä jo aika pitkään ja mä tiesin, tai ainakin kuvittelin tietäväni, mitä se ottaa ja mitä se vaatii ja millaista se elämä sitten on. Ja aika realistinen suhtautuminen siihen myös, että ei mun elämä ainakaan helpotu. Ja toisaalta sitten niin päin, että mulla on mahdollisuus tehdä asioita, viedä firmaa eteenpäin. Mahdollisuus nähdä ja kokea hirveästi sellaista, mitä mulla ei muuten olisi. Ja kyllä mä siihen niin kuin siltä tavalla hyvin positiivinen fiilis oli silloin ja on edelleen siitä, että mitä kaikkea se on ihan mun henkilökohtaisessa elämässä mahdollistanut. Millaisessa niin kuin rideissa mä oon saanut olla ja kulkea ja nähdä ja sitä mä silloin varmaan eniten ajattelin, että mitä tää tuo tullessaan ja niin kuin kokemuspuolella ja mitä kaikkea mä tuun näkemään. Niin kuin varmaan kaikkihan ei pelkästään positiivisia asioita, mutta sillä tavalla, että mistä oppii. Ja mikä ehkä tuo elämässä kokemusta ja perspektiiviä ja niin poispäin. Et mä en ikinä ajatellut tai tavoitellut, että musta tulee managing partner. Ei se ole semmoinen asia, mitä ainakaan itse joskus ajattelin nuorempana, että tässä nyt lähdetään juoksemaan sellaista kohti. Ja mä luulen, että aika moni tämmöistä niin kuin asiantuntijatyötä tekevä saattaa ajatella samalla lailla. Mutta sitten taas toisaalta, jos ajattelee sitä, että on siinä hirveä niin kuin mahdollisuus ollut taas vaikuttaa asioihin ja saada jotain aikaiseksi. 10 vuotta DLA Piper Suomessa. Mua kiinnostaa kuulla, että niin kuin paitsi se matka, niin miten sun mielestä niin kuin asianajobisnes on muuttunut vuosien varrella? Mun mielestä, otetaan ensin näin päin. Siis
Se matka on ollut hyvä matka. Jos mä katson ihan meidän toimistoon, me ollaan muututtu todella paljon. Ja se muutoshan tietyllä tavalla tapahtuu ihmisten kautta. Jos mulla ei ihan tarkkaa lukua, mutta jos mä sanon varmaan niistä ihmisistä, jotka oli 10 vuotta sitten meillä rivissä, niin mä arvioisin, että niistä ihmisistä on meillä 20-25% rivistä tällä hetkellä. Joo. Ja tietenkin alalle tyypillistä niin kuin rotaatiota, mutta me ollaan myös niin kuin toimistona kehitytty ihan hirveän paljon siitä, mistä me lähdettiin. Me ollaan kasvettu. Tämä ei ole kritiikkiä aiempaa kohtaa tai lähtötilannetta kohtaa missään tapauksessa tai ihmisiä kohtaan, mutta me ollaan mun mielestä ammattimaistuttu todella kovasti. Mutta niin on myös tämä koko niin kuin asennajo-business. Erityisesti tässä niin kuin Helsingissä kautta isommissa kaupungeissa olevien niin kuin liikejuridiikkatalojen osalta. Ja se, mikä täällä ehkä se isoin muutos on tietyllä tavalla ollut, on se niin kuin bisnesymmärtämys ja asiakaslähtöisyys ja se, että on ehkä tultu pois siitä niin kuin asian ajan niin kuin semmoista niin kuin norsunluutorinen nyt oikein sanottu, joku kertoo, mitä laki sanoo. Joo. Jos ehkä te olisitte, mä en tiedä, onko vanhakantaisuus ehkä oikea sana. Ja mä en tarkoita sitä, että tullaan niin kuin pois asianajajien niin kuin perustehtävästä ja roolista, mutta myös se, että on ruvettu palvelemaan eri lailla, haluttu ymmärtää asiakkaiden liiketoimintaa. Kilpailutilanne on varmaan myös muuttunut, mutta myös se on kansainvälistynyt. Ei pelkästään 10 vuoden aikana, vaan nyt ehkä viimeisen 25 vuoden aikana. Ja kommunikaatiotapa asiakkaiden kesken, se on mun mielestä muuttunut paljon. Siinä, että kaiken ei tarvitse olla niinku hienoa formaalia lausuntoa, vaan ihmiset tekee e-maileja bullet pointteina ja koko se niinku formi, missä se palvelu annetaan, se on musta muuttunut. Jotkut haluaa käyttää Slackia ja erilaisia alustoja ja tietyllä tavalla se niin hereillä olovelvollisuus mun mielestä se on tietyllä niin kasvanut tosi kovasti. Joo. Tosi mielenkiintoisia. Ja ihan positiivisessa mielessä mun mielestä. Se niin on ajanut meitä siihen, että meidän on niin pakko ymmärtää. Halu ymmärtää, halu niin kontribuoida, halu tuoda lisäarvoa siihen pöytään. No just tää. Ja se on ehkä se tärkein juttu. Just tää. Meilläkin usein puhuttu talon sisällä, että kun me ollaan siinä, niin meidän pitää tuoda jotain lisäarvoa. Että miksi me ollaan siinä, mitä me tehdään. Että joku, niin se rooli pitää olla selitettävissä koska se ei ole halpaa palvelua, mitä me tarjotaan kellekään, niin sillä pitää olla jotain arvoa. Kyllä. Tosi hyvät nostot. No tuossa tuli hienosti, mitä tavallaan niin kuin asiana jo business on muuttunut. Mikä tekee sut kaikkein ylpeimmäksi, jos mietit teidän nykyistä tiimiä ja toimiston kokonaisuutta DLA Piperin näkökulmasta? Mikä hieno juttu, minkä te olette saavuttanut, jos sulle tulee mieleen? Onhan se ihmiset. Oikeastaan on mun mielestä hemmetin kova nippu ja niin kuin kasvettu siitä, mistä me ollaan lähdetty, kasvettu hienoksi toimistoksi. Ei me silloinkaan, taas mä en kritisoi vanhaa, mutta se, että kun on katsonut sen kehityksen ja nimenomaan kasvun ja mikä ihan niin kuin numerot myös tukee ja henkilöstömäärän kasvu ja asiakkaat, kelle me ollaan saatu tehdä töitä. Kyllä. Saadaan toivottavasti jatkossakin tehdä töitä ja muuta, niin se, että miten se on muuttunut, niin kyllä mä siitä oon ylpeä. Mä oon tosi ylpeä siitä. Ja kaikista, ketkä on kontribuoinut siihen. Et meillä oli tuossa reilu kuukausi sitten meillä 10-vuotisjuhlat, me kutsuttiin kaikki meidän nykyinen henkilöstö, mutta kaikki, ketkä on ollut meillä töissä 10 vuoden aikana, ketkä on lähtenyt tai eläkkeelle tai mennyt muualle, niin jotenkin katsoa sitä porukkaa, että ne on jättänyt jälkensä siihen, mitä me ollaan tänään. Ja se on se porukka, joka tämän kaikki on tehnyt, ketkä oli siellä. Ja on musta jotenkin hieno vaan nähdä ja katsoa niitä ihmisiä ja katsoa, mihin he ovat menneet. Ja ehkä millaisen niin alusta me ollaan voitu tarjoa jollekin, joku lähtenyt muualle meiltä. Ei kun tää just, ja mä mietin, että toi miten katsoo tietysti yrityksen näkökulmasta, mutta miettii yksilön näkökulmasta. Nehän on aina tosi isoja
asioita, kun sä vaihdat paikasta A paikkaan B. Ja et varmaan sinne tulokin on, niin kuin juhliin ja näkee ihmisiä. On semmoinen tietynlainen niin kuin wow-moment, että ei vitsi, että tällä jengillä, vitsi mitä me ollaan saavutettu, on kukin nyt sitten missäkin vaiheessa toimiston kasvua ollut. Näin, ja sitten kun niistä jää aika niinku hienoja muistoja, siis ihmisistä, kenen kanssa on tehnyt jotain, tai on tavannut tai viettänyt aikaa. Ja sitten se helposti unohtuu, kun aika kuluu. Ja sitten kun niitä ihmisiä taas näkee, sä oot silleen vau, että sitten tulee mieleen kaikkia hetkiä, milloin istuttu jossain lounaalla tai jossain kädet savessa jossain asiassa, mikä on ollut vähän haasteellista ratkaista tai kun on tullut jotain hienoja onnistumisia tai muita, niin kyllä se on ehkä se siistein juttu tässä elämässä, jos miettii ihan niin kuin ammatillisesti. Mutta on taas fiiliskysymys, tiedätkö? Mistä puhuttiin aikaisemmin, eikö se ole? Että ei se ole välttämättä mitään konkreettista ja faktaa, vaan siitä, että on niin kuin kyllä. Hyvä fiilis. Joo, ja kuitenkin miettii niin kuin asiana jo bisnestä, että sitä pitää unohtaa, että se on ihmisbisnes. Se on ihmiseltä ihmiselle, ja sitten ketkä sen tekee, niin on lopulta ihmiset. No se on just niin. Hypätään viimeisiin kysymyksiin. Mikä sut saa hymyilemään tai nauraa, vaikka olisi haastavia päiviä? No tietenkin läheiset ihmiset ja työkaverit. Ja kyllä ihmiset senkin tekee. Mä nyt taas puhun taas ihmisistä. Niin, kaikki sehän sen tekee. Kaikki palaa ihmisiä fiiliksiin. En mä nyt harvoin yksikseen viittiin naureskella mistään. Että joskus sitäkin. Sekin on hyvä taito. on, mutta kyllä se ihmiset se on. Ja se, että joku jaksaa joskus jonkun vitsin kertoa ja sanoo jotain hassua ja laittaa vähän itseensä peliin ja muuta, niin kyllä se sieltä tulee. No hei, tämä voi olla juristille hankala kysymys, mutta kokeillaan. Jos saisit viettää päivän täysin ilman sääntöjä, mitä sä tekisit? Ei tämä musta säännötön päivää, mutta mä lähtisin varmaan himasta aamulla kävelemään johonkin. Mä vaan kävelisin ja katsoisin, mihin se vie. Mä teen tuommoista kyllä välillä, jos mulla on aikaa. Niin. Tämä tapahtuu jo. Kyllä se tapahtuu. Että en mä tiedä, mutta se on musta tosi siistiä. Ehkä se tarkoittaa enemmän sitä, että mä en tiedä, onko säännöt, mutta se, että jos mulla ei ole jotain aikataulua, että ei ole mitään, missä täytyy olla tiettyyn aikaan tai mitään, mistä täytyy pitää huolta. Tai semmoista niinku velvollisuutta tai se on hemmetin siistiä. Tietty päämäärättömyys. Se on todella siistiä välillä. Sitä on hirveän harvoin, mutta se on niinku, ja vielä jos keli on hyvä, se on tosi siistiä. 3 metaforaa tai kuvaa. Sun pitäisi itsesi 3 tämmöisellä metaforalla tai kuvalla kuvata, mitkä ne olisi. En mä jaksa. Se on vaarallista, rupea itsensä kuvaa jollain tollasilla. Siis mutta No miten joku muu ehkä kuvaisi? No mulla on yksi mun hyvä kaveri. No. Se tos sanoi semmoisen jutun, että monessa miehessä on monta puolta. Liljaruusissa on ne kaikki ja liittetille. Ehkä se osuu jossain määrin ihan oikeeseen tossa. Se vähän selitti myös taustassa, mutta sitä mä en vaan tässä, mistä se tuli. Hei, Kelkka on ollut upea keskustelu. Paljon ajatuksia pyörii, jotenkin asiat kulminoituu ihmisiin ja siihen taitoon myöskin reflektoida itseensä ja omata kyky ehkä sitten ennen kaikkea niin kuin nähdä itsensä aika realistisesti ja sillai myöskin myönteisesti. Mulle jäi semmoisia fiiliksiä tästä meidän keskustelusta. Uskoo tulevaan ja niin kuin rohkeasti siihen, että niin kuin aina kaikessa jotain hyvää ja ehkä nähdä se ennemmin. Jos vielä semmoinen ihan viimeinen kiteytys sulta, niin mitä sä toivot, että nyt siellä tuleva nuori juristi tai ehkä jossain tämmöisessä taitekohdassa urallaan oleva, mitä jäisi mieleen tästä meidän keskustelusta? No varmaan ehkä muutama semmoinen asia, että mä kannustaisin ainakin siihen, että on niinku realistinen siitä, mitä osaa, mitä ei osaa. Ei vähättele omia kykyjä missään tapauksessa. Uskoo siihen, että asiat kääntyy ihan hyvin.
Ei välttämättä ole just sillä hetkellä mene niin kuin itse haluaa, mutta jos tietyllä tavalla hoitaa niin kuin sen tonttinsa, on valmis tekemään duunia ja niin kuin näkemään vaivaa, yrittämään niin, että myös muut huomaavat sen. Ja kohtelee muita ihmisiä hyvin, että tulee ihmisten kanssa juttua. Mm. Niin ei se nyt ihan niin kuin vikaa voi mennä. Niin kuin oikeasti. Ja käyttää sitä omaa maalaisjärkeensä myös siitä, että miten asioiden pitäisi olla. Mm. Että mikä olisi niin kuin oikea lopputulos tai oikea ratkaisu. Sillä tavalla, että kyllä mä itse uskon, että sillä pääsee aika pitkälle tässä elämässä. Kiitos Ilkka. Kiitos Kata.